Marsojoldis ja tässä videossa me pelataan tämmöstä uuden vuoden kunniassa peliä kuin Fireworks Mania. Me käytiin ampumaan meidän omat raketit, niin ei voi mitään, ei tullut nyt tällä kertaa video, mutta täällä on nyt tämmönen peli Alberta kotona näin. Ja jos haluatte tässä välissä kun ammut, yritetään sytyttää näitä täällä näin, niin jos haluatte meiltä lisää näitä Fireworks Mania pelejä, niin, tai Fireworks Mania peli videoita tai tämmöisiä sortteja, niin pistäkää tykkäystä videolle ja tilatkaa kanava. Mutta joo, tää taisi räjähtää. Mulla oli toi koko kirkko täynnä, että juu. Se räjähti. Täällä on siis Viljami kuvaamassa. Joo, Viljami on kuvaamassa. Ja tosi kiva tämmönen uuden vuoden